Tervetuloa Helsingin yliopiston unilaboratorioon Meilahteen. Selvitämme Suomen Akatemian mahdollistamassa hankkeessa, miten REM-uni eli vilkeuni vaikuttaa siihen, miten aivot käsittelevät tunteita ja muistoja unen aikana. Unitutkimus on nopeasti kehittyvä tieteenala, jossa tarvitaan monen eri tieteenalan osaamista ja menetelmiä. Tässä hankkeessa tutkimme aivojen sähköistä toimintaa unen aikana. REM-unessa aivot ovat todella aktiiviset, melkein kuin valveilla. Meitä Sleep and Mind-tutkimusryhmässä kiinnostaa, miten REM-unen laatu ja määrä vaikuttaa tunteiden käsittelyyn unen aikana. Teemme kokeellista unitutkimusta ja kehitämme tapoja, jotka auttavat ikävien ja ahdistavien tunnemuistojen lieventymisessä. Uni parantaa. Tulevaisuudessa osaamme valjastaa unen paremmin tukemaan mielenterveyttä.